Arvosteludisclaimer. Olen saanut kirjan kirjailijalta itseltään. Krystal Snown kirjoittama ja Kati Vuorennon kuvittama Penni Pähkinäsydän tarinoita tuulenpesän metsästä vie meidät taas takaisin Pennin maailmaan ja seikkailuihin sen ja ystävien kanssa, mutta tällä kertaa novellikokoelman muodossa. Sen kirjan alussa Penni haluaisi kauheasti lukea sellaista käsikirjoitusta, mitä sen äiti Anneli on kirjoittanut jo pidempään, jota se on kieltänyt Penni ehdottomasti lukemasta. Ja sitten tietysti kun Anneli on poissa, niin Penni menee sitä salaa lukemaan. Sitten siellä on erinäisiä tarinoita Pennin lapsuudesta, sen ystävien ja tuttavien edesottamuksista. Ja ne sitten muodostaa tämän kirjan tai novellikokoelman varsinaisen osuuden, jossa se Penni sitten lukemassa sitä muodostaa taas sen kehyskertomuksen alun ja lopun. Tässä on paljon monenlaisia kiinnostavia tarinoita. Tässä syvennetään sitä tuulenpesän metsän maailmaa. Niitä hahmoi hyvin. Tavataan kaikki tuttuja, niin kuin Pennin kaverit Vilina ja Liana. Siellä on mielenkiintoisia tarina-aiheita. Yksi haluaa lemmikkilukkia. Toisessa tarinassa yritetään päästä eroon kummittelevasta mekosta. Rouva Vadelmalla on juorulakko, joka ei suju kauhean hyvin. Kaikkea muuta tämmöistä hauskaa meininkiä. Siinä on monta hyvää, mutta mun henkilökohtainen suosikkini oli se, missä kertoo Hilda Siukusta ja siitä, miten sen elämä mörkönä tai puolimörkönä, puolikeijuna jatkuu ja toimii. Ja sitten mä tykkään siitä hahmosta ja mä tykkään tosi paljon siitä, että siinä mörkökuumekirjan jälkeen Hilda itse asiassa jäi osittain möröksi eikä sitä resetoitu sitä hommaa ja nyt tämä novelli muutenkin onnistuu tosi hyvin laventaan ja syventään sitä sekä Hildan hahmoa noin muuten, mutta myös sit niitä syvätasoja siinä ja erinäisiä yhtymäkohtia meidän maailmaamme. Vuorennon kuvitus on jälleen kerran loistavaa, hauskaa. Siellä on ilmeikkäitä eläimiä, hiipiviä keijoja ja muuta mukavaa ja se kummitus mekko tosiaan. Kaikin puolin tämä oli mun mielestä erittäin linjassa niin aikaisempien kanssa, että mitään ihmeempää huonoa tästä nyt ei oikein löydy. Et tietysti se on lukijasta kiinni, että kuinka paljon sitten ärsyttää tai on kivaa se, että tämä oli novellikokoelma, koska ne aiemmat pennikirjat on olleet jatkuvajuonisia, niin sitten joku voi olla sillä että tyhmää, mä olisin halunnut semmoisen taas. Toisaalta ne, jotka on kaivannut enemmän sitä, että pääsis tutustumaan niihin hahmoihin paremmin ja siihen maailmaan, niin on tästä todennäköisesti innoissaan. Ja tämän lopussakin lupaillaan sitten kyllä sitä, että seuraava osa on taas tulossa ja tapahtuu taas jotain isoa ja jännää. Ainoa outous ehkä, mikä tässä oli se, että mä olin pikkusen yllättynyt siitä, että yksikään näistä tarinoista ei itse asiassa kertonut Markasta. Huolimatta siitä, että se on ollut kuitenkin merkittävässä sivuroolissa jo kahdessa kirjassa, niin mä odotin, että siitäkin olisi ollut täällä tarina. Sinänsä henkilökohtaisesti mä en sitä kaivannut, mä en ole niin kauhean innoissani sit Markan hahmosta, vaikka se on sinänsä huono. Ja toisaalta siinä aiemmassa kirjassa tuli ihan mielenkiintoisia paljastuksia siitä sen perhetaustasta ja muusta tämmöisestä, mutta niille, jotka on fanittanut sitä hahmoa enemmän, niin voi tulla pettymyksenä se, että se ei saanut omaa tarinaa tässä, ja se oli kyllä vähän ehkä yllättävää siinä mielessä, kun esimerkiksi Rouva Vadelmalle on tässä oma tarina, ja luulisi, että ehkä niin kuin kohdeyleisö kiinnostaa Markka-hahmona enemmän, vaikka on Rouva Vadelmakin ihan jees-hahmo esiin miten. Mutta kokonaisuutena niille, jotka Pennistä tykkää, niin tämä on ehdottomasti sitä samaa laatua, mitä on aikaisemminkin ollut. Nyt vaan jäädään sitten odottelemaan sitä seuraavaa jatko-osaa ja mitä jännää siellä sitten tapahtuu. Joten menkää ja lukekaa.